Mä en haluaisi osoittaa syyttävällä sormella ketään, mutta heti kun sä tulit tänne töihin, niin asiakkaat on häipynyt. Mä en tiedä, mistä sä puhut. Oot sä mahdollisesti kritisoinut asiakkaiden pukeutumistyyliä? No oot sä? Illalla täällä saattaa käydä hieman rähnäisempiä asiakkaita, mutta se ei tarkoita... Ai hieman rähnäisiä! Ne kuule oli sellaisia spuzguja. Yhdellä oli blazer ja kakihousut. Ymmärrätkö? Blazer ja kakihousut! Mitä vika niissä on? Tällaisina hetkinä kaipaan PT:tä. Etkö ymmärrä? Blazer on muodoltaan sellainen vaate, joka ei sovi kakihousujen kanssa. Sitä paitsi jos toi on paha, niin odota kunnes tapaat Aimon. Aimon? Se ihastuttava nuori mies, joka ymmärtää tyylin päälle. Sillä on vanha likainen toppatakki, vanhat likaiset shortsit, jotka on perseen kohdalla repeytyneet, sekä kumisaappaat, josta vasemmasta puuttuu pohja. Se Aimo. Juu, vihan! Me keskusteltiin tyylistä ainakin tunnin. Hän se ymmärsi tyylistä. Tää ei voi olla todellista. Tää ei voi olla todellista.